Tervetuloa Puhana-podcastiin ja tänään meillä on aiheena digitalisaatio, 5G ja muut tota, hienot tulevaisuuteen, tulosen teknologiaan liittyvät teemat ja me ollaan saanut tänne vieraaksi Kimmo Pentikäinen, Elisan kehitysjohtaja. Tervetuloa. Ja kehitysyhteistyö ja ulko, kauppaministeri Ville Skinner, tervetuloa. Kiitos paljon. Kiitos. Ja mun nimi on Leevi Leiva ja tämä ohjelma on tosiaan YouTubessa katsottavissa ja sitten voi halutessaan myös kuunnella eri podcast-alustoilta ääniversiona. Ja tota, voitaisiin lähteä liikkeelle nyt, että määritellään tämä digitalisaatio nyt, että sehän on semmoinen termi, mikä on, ei se mikään uusi termi ja se enää ole, vaan se on niin oikeastaan aika pitkäänkin ollut semmoinen vähän tuloilla oleva asia ja se on käynnissäkin koko ajan, mutta miten te nyt, tota, jos Kimmo vaikka lähtee, niin määr, mitä se määrittäisit tämän digitalisaation nyt tässä 2022? Mun mielestä se on itse asiassa hyvä aloittaa siitä määrityksestä, koska siinä on tietysti paljon hypeää ja myös semmoista, että niin paljon leivotaan sen kyseisen terminologian alle. Jotenkin mun silmään digitalisaatio tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että käytetään tietokoneohjelmistoja, jolla luodaan uusia liiketoimintamalleja, jotka sitten syrjäyttää olemassa olevia liiketoimintamalleja ja tapoja tehdä. Se on ehkä yksinkertaisuudessaan, mitä tarkoittaa digitalisaatio. Yes, mitäs tota, Ville tuolla, kun sä tosiaan ministeri ja, ja tota, ä, hoidat myös niin näihin asioihin liittyviä teemoja, niin miten ministeritasolla, niin jos katsoo vähän, mitkä on semmoisia ajankohtaisia hankkeita tai kysymyksiä, mitä siellä tulee esiin nimenomaan tähän digitalisaatioon liittyen? No kyllähän digitalisaatio on se iso otsikko, teema, ilmiö, mitä me ministerit ja eri hallinnonalat – käsittelemme päivittäin ja niin kuin pitää Tietysti suomalaisena ministerinä on erittäin ylpeä siitä, että meidät kuitenkin tunnetaan digitalisaation edelläkävijänä. Meillä on erittäin hyvä maine Suomena, maana, meidän yrityksillä. Eli me ollaan niin kuin aidosti ja, ja todella kokoa suurempia. Eli kyllä se näkyy monella tavalla ja kyllähän mä voin tässä sen paljastaa, että esimerkiksi hallitusneuvotteluissa keskustelimme siitä, että meillä olisi ihan digiministeri, joka keskittyisi poikkihallinnollisesti siihen, että niin julkisen sektorin kuin sitten yksityisten ja etenkin siinä rajapinnassa tapahtuvan tekemisen osalta, niin saisimme kokonaisuuksia eteenpäin ja sitä kautta nostettua tuottavuutta – Suomen tuottavuutta niin julkisen kuin yksityisen sektorin. Eli erittäin keskeinen teema, erittäin tärkeä teema ja kyllähän hallitukseni jokainen ministeri varmasti päivittäin käy läpi niitä asioita omalla hallinnolla. Mutta se, mistä mä olen ylpeä tämän hallituksen osalta, on siitä, että niin pääministerit Rinne kuin Marin ja meidän avainministerit – me olemme alkaneet tekemään yhdessä näitä asioita, yliperinteisten siilojen, yliperinteisten toimialarajojen. Ja silloin ei ole kysymys pelkästään, että perustetaan joku ministerityöryhmä, vaan aidosti. Esimerkiksi meillä tämä Virtual Finland-kokonaisuus, jossa me aidosti virtuaalisoimme palvelupolut yhdessä Suomen johtavien yksityisten yritysten kanssa. Tämä on niin aitoa julkisen ja yksityisen yhdessä tekemistä josta maailmalla on nyt todella kova kysyntä. että kun kysyit, miten se näkyy käytännössä, niin kyllä esimerkiksi ihan Afrikan mantereellakin mä oon esittelemässä suomalaista digitaalista veroosaamista. Mutta kaiken avain, josta mä puhuin muuten viime viikolla just Saudi-Arabiassa, Riadissa, Leap-tapahtumassa, on luottamus. Kyllä, kyllä, digitalisaatio ja digiyhteiskunnankin suurin tekijä on luottamus. Silloin kun meillä on luottamusta toimijoihin, toisiimme, luottamusta ö, päätöksentekoon, niin silloin syntyy investointeja, silloin syntyy kehitystä, syntyy työpaikkoja, syntyy oikeastaan kaikkea sitä hyvää, mitä me siitä haluamme. Mielestäni se on kuitenkin kaikkein tärkein asia. Toki regulaatio ja miksei samalla deregulaatio, molempia tarvitaan. Ja siitähän meillä on Suomessa hyviä. Ja vähemmän hyviä esimerkkejä, mutta kyllä mä oon erittäin ylpeä suomalaisena ministerinä niin Suomesta kuin suomalaisista yrityksistä, korkeakouluista, että kuitenkin se digitalisaatio, digiosaaminen on, mistä meidät tunnetaan. Mutta kyllä meidän pitää myös nyt siirtyä niin kuin jo seuraavalle tasolle. Se ei pelkästään riitä, että me kerromme, että me olemme digitalisaation suurvalta. Silloin me tarvitsemme niitä sovelluksia, niitä ratkaisuja ja niille myös ne y-tunnekset, jotta me voidaan tehdä niistä kaupallista hyötyä globaalisti. Joo, yksi kysymys tekee mieli kysyä tuohon liittyen, eli nimenomaan tähän julkiseen sektoriin, koska yksi semmoinen huoli, mikä monella on Suomessa, että käykö meillä niin, että julkise, julkistalouden tavallaan kustannukset paisuu suhteessa sitten taas meidän yksityisen sektorin tuottavuuteen liikaa, niin voiko, tai onko nyt semmoisia konkreettisia ratkaisuja tämän digitalisaation tiimoilla, jolla me voitaisiin esimerkiksi – Automatisoida tai tehostaa julkista sektoria niin, että palvelu ei yhtään huonone, mutta se kustannusrakenne ehkä sitten menee kevyemmäksi. Niin onko tämmöisiä jotain konkreettisia niin kuin, äh, esimerkkejä, mitä voisi olla tulollaan tässä julkishallinnon puolella liittyen tähän? Voiko se olla tehostamismahdollisuus tämä digitalisaatio? No suuri ja näkyvin on varmasti sosiaali- ja terveydenhuollon sektori. Ja kuten sanoin ennen aluevaaleja, niin sanon sen nytkin, että meidän tulee. Joka puolella Suomea kaikilla alueilla ottaa käyttöön ne toimivat ja valmiit palvelut. Ja silloin puhun asiakasratkaisuista, asiakasrajapinnan ratkaisuista, en, en, en potilastietojärjestelmässä suoranaisesti, mutta on ehkä konkreettisin esimerkki. Ja totta kai, silloin puhutaan viime kädessä tuottavuudesta ja myös julkisen sektorin ö, oman toiminnan tehostamisesta, josta aidosti syntyy säästöjä kaksi kolmasosaa suomalaisista on valmis käyttämään digitaalisia sosiaali- ja terveydenhuollon palveluita. Se on iso luku, mutta toki me tarvitsemme ne fyysiset palvelut niille, jotka eivät siihen pysty. Muitakin esimerkkejä on, Mä oon erittäin ylpeä ollut suomalaisesta pankkiliiketoiminnasta. Me oltiin varmaan maailman johtava maa penetraation osalta, kun katsottiin meidän pankkitoiminnan sähköistymistä, internetpankkeja verrattuna Aasiankin suurvaltoihin. Meillä on lukuisia esimerkkejä, mutta sitten tullaan siihen skaalautuvuuteen ja kansainvälistymiseen. Esimerkiksi ihan Keski-Euroopassa Saksassa, niin kyllä ihan yksinkertainen ajavarausjärjestelmä on vielä, sanotaanko, innovaatio saksalaiselle osavaltiolle ja mä oon kannustanut suomalaisia yrityksiä nyt liikkeelle niin kuin kannustan tässäkin. Eli nyt on aika liikkua ja myydä ja tuotteistaa ja viedä eteenpäin niitä ratkaisuja, koska kysyntää on valtavasti. Siksi ulkoministeriössäkin perustin Business to Government alustan, jotta me pääsemme aidosti tarjoamaan niille päättäjille, jotka tekevät niitä hankintapäätöksiä eri puolilla maailmaa, puhumattakaan julkista hankintoista globaalisti – joita esimerkiksi yhdistyneet kansakunnat tekee miljardeilla dollareilla, niin tässä suomalaisilla on vielä aika iso rinne kiivettävänään, jotta päästään ensin pohjoismaiden verokkitasolle. Mikä tämä bisnestyökavernaus muuten on? Siis se on joku virtuaalinen alusta vai markkinapaikka? No, siis Virtual Finland on meidän tähtää nyt 2025, että me ollaan virtuaalisesti maailman paras maa. Ja silloin me halutaan tietysti virtuaalisoida meidän palvelupolut ihan alkaen työperäisestä maahanmuutosta mutta myös yritysten perustaminen tehdään helpoksi. Nythän ei voi perustaa Suomeen yritystä virtuaalisesti, vaan sinun on tultava fyysisesti tänne. Samalla me luodaan tuhansia uusia työpaikkoja, jos me toimitaan oikein. Mutta Business to Government on yksinkertaisesti sitä, että jos me katsotaan pelkästään digitalisaation, digitaalisia ratkaisuja, mutta miksei energiaa, kiertotaloutta, terveysteknologiaa, niin aika usein se meidän kumppanimaa, kysyy, että millaista tarjoamaa teillä olisi, millaista tarjoamaa suomalaiset yritykset voivat tuoda, sitä pitää koota yhteen. Sitä pitää integroida. Siinä on meidän selkeä heikkous. Me mennään yksittäisillä tuotteilla, yksittäisillä palveluilla. Se ei kertakaikkiaan riitä tämän päivän maailmassa, jossa meidän kilpailijat on äärettömän paljon meitä isompia, myös yrityksien kokoa katseltaessa. Meillä ei yksinkertaisesti Suomessa ole yhtään niin suurta yritystä, kenen kanssa me tuolla kilpailemme käytännössä. Eli Business to Government kokoaa fiksuja tarjoamia ja ohjaa sillä sitä kansallista kysyntää eri tasoilla. Ja tästä meillä on hyviä esimerkkejä esimerkiksi energia-alalla, kun maapallo haluaa ja me haluamme eroon kivihiilestä. Ja yes, miten tota, Kimmo, sit, no saat Elisällä, Elisähän on Suomen – johtavia yrityksiä liittyen digitalisaatioon. No mitkä on teillä nyt semmoisia, jos miettii ihan te, niin kuin teknologiatasolla, että mitkä teknologiat on semmoisia, joiden parissa Elisa niin kuin, työskentelee ja niin katsoo silmällä pitäen tulevaisuutta? No, Voisi sanoa, että siellä on kaksi isoa trendiä tällä hetkellä, jotka koskettaa niin Elisaa kuin laimin suomalaista yhteiskuntaa ja millä tulee sitten muuttamaan sitten, että miten me hyödytään digitalisaatiota. Se eka iso trendi on viestintäteknologian standardisointi. Ja siinä 5G. Ja jos me ajatellaan sitä meidän historiaa jatkumaan, niin aina se uuden viestintäteknologian standardisointi, se on ollut valtava murros. Joskus me vaan unohdetaan, miten valtavasta murroksesta on kysymys. Aikoinaan kun 3G-verkkoja lanseerattiin, niin ihmiset tuli kysymään, että mihin ihmeessä tarvitaan näin valtavia datanopeuksia, että 0,01 megabittiä sekunnissa, niin niitä ei tarvita koskaan tekstiviestejä. Ja eikä ole tarvinnut senkään jälkeen. No sitten niin, 2007 iPhone, 2008 Android-käyttöjärjestelmä, se muutti täysin sen tavan, millä me viestitetään, ollaan yhteyksissä niin kotona kuin siellä toimistossa. Ja neljäkin on ollut taas sitä videovallankumousta. Se on vain ollut tietyllä lailla hiipivä se vallankumous, mutta se on itse asiassa valtava vallankumous. Tällä hetkellä niin yli 90 prosenttia meidän verkkoliikenteestä on videoliikennettä. Se on sitä, että vaikka katsotaan YouTubesta erilaisia podcasteja. Siellä ollaan Teamsin ja Zoomsin kautta sitten videoneuvottelussa pitkin päivää ja sitten illalla, niin katsotaanko sitten Netflixiä vai Viaplayta, mikä onkaan sitten se suosikki tapa viihtyä videoin dimaattaa leffojen parissa. Ja nyt se iso kysymys on, että, että millä lailla Suomi ja suomalaiset tulee hyödyttämään viiskeitä. Ja se on iso kysymys, koska joka kerta, se on ollut iso murros, jota kukaan ei voinut ennustaa. Kaikki tietää, mitä valtava murros se aikoinaan se 3G oli esimerkiksi suomalaiselle teollisuudelle. Millä lailla sieltä tuli iPhone, Android-puhelin ja muutti sen todellisuuden, missä me ollaan. Ja samalla lailla 4G on ollut valtava murros. Ja nyt tietyllä lailla meillä on tällä hetkellä uskomaton mahdollisuus ymmärtää, että millä lailla se 5G tulee tuomaan – Uuden ulottuvuuden, uudet liiketoimintamahdollisuudet suomalaiselle yhteiskunnalle ja suomalaiselle yrityssektorille. Sillä me ollaan itse asiassa tällä hetkellä täällä Aallonharjalla. Itse asiassa niin monelle ei ole ehkä niin tuttu, että suomalaiset käyttää tällä hetkellä maailman eniten mobiilidataa. Suomalaiset käyttää noin 11 kertaa enemmän mobiilidataa kuukausittain kuin saksalaiset. Kuusi kertaa enemmän kuin britit ja kolme kertaa enemmän kuin yhdysvaltalaiset. Se on maailman korkeinta. Ja tällä hetkellä se 5G on jotain, mitä Somasta jo käyttää. Itse asiassa Elisa on yksi niitä harvoja operaattoreita, jotka on tehnyt sen menestyksekkäästi siten, että se tuottaa menestyksekkäästi liikevaihtoa 5G. Ja nyt on se hetki ymmärtää, miten se tulee tuomaan sen murroksen, josta mielelläni voi ja tuossa myöhemmin kertoa lisää. Toinen ennen kuin mennään eteenpäin. Se toinen murros, johon voidaan myöhemmin palata, on sit se, että miten me – automatisoidaan, miten se digitalisaatio, se seuraava vaihe tapahtuu, automatisoidaan siten, että hyödynnetään tekoäly. Nämä on ne kaksi isoa murrosta, jotka on myös Elisan strategian keskiössä. Joo, miten vielä määrittelisi 5G-eron sitten 4 g tai että mitä se tuo konkreettisesti uutta – 4 nähdään. Onko se näitä nopeuksia vai isompia vai onko jotakin muutakin situltu? Hyvä. Eli <coughs> nyt tätä on kansainvälinen standardisointi, miten tämä tapahtuu, tämä viistettä teknologian um, standardisointiprosessi. Ja se tapahtuu tiettynä pakettina, vaiheena. Puhutaan niin kuin julkaisusta. Julkaisu 15, 16, 17. Nyt on julkaisu 15, jonka teknologian tällä hetkellä käyttö on otettavana. Ja tämä menee sillä lailla vaiheittain, että tämä ensimmäinen iso aalto 5G on se, että meillä on huomattavasti kymmenen kertaa enemmän kapasiteettia käytettävissä. Eli kymmenen kertaa enemmän, mitä voidaan hyödyntää sitä dataa, joka tulee sinne sun vaikkapa matkapuhelimatta tietokoneeseen, tai kymmenen kertaa enemmän, joka lähtee ähm, lähetyssä äh, signaalina siitä sun tietokoneesta tai matkapuhelimesta. Sen jälkeen tulee seuraavana tulee sitten niin tämmöiset latenssit ja verkon viipalointi ja sitten niin 5G-standardisoinnin mukainen seuraavan sukupolven ähm, asioiden internetti. No jos me nyt ajatellaan sitä ensimmäistä aaltoa, mikä tällä hetkellä on kaikkien käytettävissä, esimerkiksi Suomessa, eli toisin on se kymmenen kertaa isompi kapasiteetti, niin tällä hetkellä niin se Iso murros, joka on tällä hetkellä tapahtumassa, on se, että niin se video, jota me käytetään niin siellä kotisohvalla tai sitten siellä toimistossa videoneuvottelussa, niin se itse siirtyy sen toimiston ja kotisohvan ulkopuolelle, ulos. Ja tämä, on, tämä on itse asiassa iso murros, mikä tällä hetkellä on tapahtumassa, että niin sen sijaan, että niin, äh, ollaan siinä videoneuvottelussa sinä ja minä vaikka Teamsin tai Zoomsin välityksellä, niin itse asiassa se samalla lailla videokuvan välitys ja se reaaliaikainen analytiikka on mahdollista töissä, jotka ei tapahdu toimistossa. Jos vaikkapa rekkakuski niin haluaa olla yhteydessä niin taustaorganisaation kesken ajomatkaa moottoritiellä, niin toivottavasti poliisi pysäyttää, jos yrittää tehdä sitä läppärillä ja teams koska se on vaarallista ja tehotonta. Mutta sen sijaan, jos sillä on siellä kamerateknologia ja siellä on viisi kameraa, 10 kameraa, 20 kameraa, jotka näyttää koko ajan, mitä hän näkee sinne taustaorganisaatiolle. Niin silloin me puhutaan siitä, että hän voi myös käyttää videoneuvotteluja ja sen lisäksi myös tekoälyä siten, että itse asiassa se kone tunnistaa ja antaa niitä suosituksia. Ja tämä on se iso murros, mikä tällä hetkellä on käynnissä viisken kautta. Joo, tämä oli, kiitos, tämä oli hyvä, hyvä pohdintaa. Mä ehkä jatkasin tästä niin kuin Omasta näkökulmasta tähän tietysti liittyy paljon kysymyksiä regulaation osalta, tutkimuksen ja kehityksen osalta, siitä, että kuinka tasainen pelikenttä maailmassa onkaan tai ei ole. Mutta kyllä, minä suomalaisena on iloinen siitä ja, ja nämä 5G-alustana niin erittäin isona mahdollisuutena uusille business to enterprise-ratkaisuille. Ja taas me palataan siihen tuottavuuteen kannattavuuteen. Ja mä nyt jo nähdään maailmalla aivan uudenlaisia investointikonsortioita, uudenlaisia vetureita, ihan voisiko sanoa perinteiseen teolliseen investointiin. Me puhutaan, katsotaan paljon logistiikkaa, katsotaan energia-alaa, oikeastaan kaikkia toimialoja ja siellä ei oikeastaan niin toimialasääntöjen pidäkään enää toimia. Tämä haastaa meidät myös elinkeinopoliittisesti – tämä haastaa meidät niin kuin ratkaisuiden tekijöinä, jotta me pystytään kokonaisvaltaisesti luomaan suhteellista kilpailukykyä Suomelle ja suomalaisille yrityksille. Puhumattakaan, että meidän rahoitus on tarpeeksi dynaamista, nopeaa, notkeaa, jotta me ollaan kilpailukykyisiä. Ja sen takia me ollaan tultu niin b 2 c kuluttajaratkaisumaailmasta hyvin pitkälle meidän narratiivissa sinne business to enterprise Maailmaan, koska me nähdään siinä valtavaa kasvupotentiaalia kaiken kaikkiaan suomalaisille vientiyrityksille ja etenkin pk-sektorille, jos ja kun me voidaan liimata niitä mukaan näihin ekosysteemeihin. Mutta kuten sanoin tuossa aikaisemmin, niin kilpailu on äärettömän kovaa. Ja siinäkin mielessä niin kannustan tässäkin kaikkia suomalaisia yrityksiä tietysti tekemään kotimaassa kotityöt ja referenssit ja, ja use caseit sillä tavalla, että ne on aidosti skaalattavissa. Siis skaalattavissa globaaliin mittakaavaan. Ja näitä menestystarinoita me tarvitsemme, jotta sellainen hyvinvointivaltio, – kun me ollaan nähty, niin on jatkossakin mahdollista ylläpitää. Joo, mulla tuli tuosta, mitä sä, Kimmo, sanoit mieleen, niin kuin yksi semmoinen kysymys. Ja se on itse asiassa hyvä, että meillä on nyt ministeri kanssa täällä, koska tämä on semmoinen kysymys, – mikä oikeastaan on aika paljon sitä niin politiikkaa ja julkisen puolen ja sitten rajapinta. Eli kun sä just totesit ton, että se 5G 1 mitä se tekee, on että se tuo sen sieltä niin kuin kotoa ulos sen niin kuin, äh, mahdollisuuden just niiden tehojen kautta niin kuin video, videokuvan avulla tehdä ja tota, äh, suorittaa niin kuin erilaisia operaatioita. Mutta siinä tulee se kysymys just, että siirrytäänkö me semmoiseen yhteiskuntaan, ja se on niin kysymys siitä, mikä pitää niin kuin ratkaista jollain keinoin, missä sit sitä alkaa olla tosi paljon sitä, että meillä on useita yrityksiä, jotka lisää sitä vaikkapa nyt videon käyttöä, niin siinä tulee tietenkin nämä yksityisyyskysymykset aika vahvasti sitten myös mukaan, että missä meillä menee sitten, jos sä liikut vaikka tuolla kadulla ja siellä on joku yritys, joka sitten valvoo vaikka sitä tietä tämmöisen tota, kamerajärjestelmän avulla ja sitten siellä voi olla toinen yritys, joka siinä on joku työmaa, työjohtaja ja näin, niin millaista regulaatiota ehkä sitten tarvitaan tuossa, jotta ei sitten niin kuin, tai jotta vältytään semmoiselta niin huo, mahdollisilta huonolta puolelta, mitä tästä voi tulla, että meillä tavallaan tämä videoistuminen ja niin kuin joka paikkaan tulee niin kuin tätä videoa ja niin kuin mahdollisuus valvoa jostain konttorilta sitten niin kuin ja muuta tämmöistä. No, mä voisin tuohon vastata, että <coughs> tämä on tosi hyvä, minkä sä tuosta otit esille, koska niin tällä hetkellä niin on olemassa oleva regulaatio siihen, nimittäin GDPR. Ja kun me puhutaan niin siitä, että niin me hyödynnetään videostriimiä ja me hoiduttelemme kymmeniä, satoja, tuhansia kameroita tämmöiseen reaaliaikaiseen analytiikkaan, niin se tarkoittaa sitä, että niin siinä jossain vaiheessa prosessia niin – prosessoidaan videokuvaa, jossa mahdollisesti on tunnistettava henkilö. Ja jos se on tunnistettava henkilö, niin silloin se on identifikaatio ja silloin se on itse asiassa GDPRN alaisesti reguloituna. <coughs> no se mitä se silloin tarkoittaa sitä, että niin silloin sen toimien osalta, joka vastaa sen analytiikan suorittamisesta – Ää, täytyy arvioida, että, että, että millä lailla se prosessointi tehdään. Yksi ja tietyllä lailla optimaalisin vaihtoehto on, että se tapahtuu suoraan siinä laitteessa. Itse asiassa niin, tämä liittyy niin mukavana yksityiskohtana, että niin me, me nähdään itse asiassa, että se paras laite tällä hetkellä on markkinoilla, että millaista voi skaalata Android-puhelin, eli Android-puhelin kamerana, jolla se voidaan se kuvan tunnistuksen algoritmi itse asiassa prosessoida siinä kyseessä puhelimessa, jonka jälkeen siitä lähtee ainoastaan se bitti 1, 2, 3, 3, 4, 5, joka ei ollenkaan sisällä mitään kuvainformaatiota. Toiseksi paras vaihtoehto, mikä tällä hetkellä niin tämän tyyppisissä palveluissa on käytössä, että se menee siitä sitten niin äm, konesaliin, joka on sitten turvatussa ympäristössä ja sitä käytetään ainoastaan sen hetken, että se siellä tekee sitten sen prosessoinnin siitä kuvasta johonkin sarjaan, joka me halutaan sitä ha ulos esimerkiksi, että siinä on kävelevä ihminen tai se on 34 kävelevä ihmistä, jos me halutaan ymmärtää, että mitä paljon kävelee ihmisiä siellä kyseisellä alueella. Tai että ihminen kävelee ilman kypärää siellä rakennusalueella, josta voi tulla sitten hälytys. Mutta ainoastaan, että joku kävelee ilman kypärää. Mutta että niin tämä on tärkeä asia, että niin osittain se regulaatio on kunnossa. Mutta että samanaikaisesti mä palaisin tuohon, mitä – aikaisemmin mun mielestä tuli hienosti esille, että niin tärkeintä on se, että meillä on luottamusyhteiskunta ja me edelleen tullaan vahvasti niin ylläpitämään luottamusyhteiskuntaa. Siten, että me voidaan luottaa, että me toimitaan niiden pelisäätöjen mukaisesti ja voidaan myös luottaa siten, että toimitaan avoimessa yhteiskunnassa, jotta tämän tyyppistä teknologiaa ei käytetä väärin. Aina kun on joku murroksellinen uusi teknologia, niin sitä voidaan käyttää niin hyvään tarkoitukseen tai sitten tarkoitukseen, joka lopuksi ei edistä niitä tavoitteita, mitä me ainakin ymmärretään, että kuuluu olla yhteiskunnassa. Joo, ja koska toi on myös semmoinen, että ehkä niinku on no, just niinku Kiinan suunnasta ja tuolta kuulee tietysti, no okei, okay, mä en ole siinä asiantuntija, mutta ainakin se niinku viesti, mitä sieltä tulee, että siellä sitten, jos lähtökohtaisesti on erilainen yhteiskunta, vähän autoritaarisempi niinku malli, niin sitten se tavallaan se dystooppisin skenaario voi olla sitten tosikin, tosi dystooppinen, että just se, että ihmisten valvonta, koska se, se on niin teknisesti on mahdollista niin tehokasti, tehokkaasti, tehdä sitä, mikä tietysti, jo sä voit sanoa, että se tekee yhteiskunnassa tosi tehokkaa, mutta sitten niin just tämä yksityisyyden suojataan. niin olisiko muuten tämmöinen, näyttäisi että tämmöinen olisi tulevaisuutta, että jokaisella suomalaisella olisi joku tämmöinen digitaalinen identiteettitunnus tai joku tämmöinen vastaava, Minkä sitten, niin kun, mikä olisi semmoinen, mikä jotenkin yhdistettäisiin näihin kaikkiin sitten niin kun verkkoihin. Tai se sanotaan, että meillä on näitä eri yrityksiä, niin vaikka Elisa ja sitten voi olla muitakin, jotka rakentaa näitä, sanotaan, niin kameroihin ja muihin perustuviin järjestelmiin. sitten kun joku ihminen näkyy siellä niin kamerassa, niin se olisi itse asiassa sen ID, mikä siellä näkyy, mutta se ei, niin kun, me tiedetään, että se on tämä ID, mutta me ei tiedetä, kuka ihminen se on. Näyttäisi, että joku tämmöinen idea voisi olla tulevaisuudessa niin kuin tarpeellinen. Tuossa vielä sitä tarkentaisin, että jos mietitään nyt sitä, että, että millä lailla videoanalytiikka tehostaa yritysten prosesseja, niin itse asiassa niin se on häviävän pieni ne käyttötapaukset, että halutaan tunnistaa esimerkiksi ihmisten määrä. Enemmän se liittyy vaikkapa satamassa, kuinka monta kontta. Tai vaikkapa liikenteen optimointiin liittyen, kuinka monta kuorma kuinka monta henkilöautoa. Mutta että niin edelleenkin, aina jos meillä on olemassa tämän tyyppinen teknologia käytössä, meidän täytyy silloin toteuttaa se GDPR-mukaisesti, jos käy niin, että siellä vilahtaa ihminen, vaikka sen ensisijaisena tarkoituksena ei ole esimerkiksi tunnistaa ihmisiä. Mutta että niin takaisin siihen sun kysymykseen. Niin siihen sun kysymykseen, niin mm, mä en näe siihen niin kuin... Äh, suoraa tällä hetkellä identifioitua tarvetta, koska tämän tyyppisen teknologian tarkoituksena ei ole ensisijaisesti seurata ihmisiä. Mutta että niin, sitä voi tietysti hyödyntää sen, sen tyyppiseen niin äh, massa-analytiikkaa vaikkapa, että mikä on ihmisten välinen etäisyys jossakin kauppakeskuksessa. Jos me halutaan ymmärtää vaikkapa niin äh, koronaan liittyen, että, että, mikä on, mikä on semmoinen niin, äh, hyvä, hyvä niin suositeltava niin, niin ää, etäisyys tai, tai millä lailla sen vaikutukset on sitten niin ää, korona niin ää, lisääntymiseen tai koronatapausten lisääntymiseen tai vaikkapa siihen, että niin, mitkä tuotteet jossakin kaupassa on kiinnostavia kuin toiset tuotteet. Ehkä vielä yksi pointti tuohon, minkä takia joku saattaisi tämmöisen idean haluta, olisi ehkä se käyttäjä, että kun puhutaan tästä datan omistamisesta, niin, tai siis, tai siis tätä nykyistä internetin bisnesmalliin kohtaan on aika paljon ollut kritiikkiä just sen kannalta, koska ihminen ei pysty juurikaan vaikuttaa, mitä dataa siitä kerätään ja tavallaan se käyttäjä ei saa siitä oikeastaan mitään tuloa, vaan se on nämä isot internetin alustayhtiöt, jotka saa sitten valtavasti niin kuin rahallista hyötyä siitä, että ihmiset käyttää niitä alustoja ja sitten niin kuin luovuttaa sitä dataa. Niin Tosin sanoen, jos sitä dataa aletaan keräämään, mitä mä pidän todennäköisenä, että se data keruu yhteiskunnassa just sen takia, koska teknologia kehittyy ja tehostuu, niin se lisääntyy, niin se, että ihmiset, ihmiset saattaisi haluta, että ne pystyy itse enemmän vaikuttaa siihen, että mihin kaikkeen ne antaa dataa ja jos antaa, niin ehkä niin kuin hyötyisi siitä jotenkin. Niin Miten sä vaikka Ville näet, että vois, voisiko Tolt kannalta joku, että se mahdollistaisi paremmin sitä, että ihmiset omistaa enemmän sitä omaa dataa? Niin joku, kannalta joku digitaalinen identiteetti tai omistajuus? No, tämä on tietysti erittäin iso ja laaja kysymys, mutta tietysti lainsäätäjänä esimerkiksi viime kaudella eduskunnassa perustakivalokunnan jäsenenä minulla on erittäin hyvä tilaisuus ja mahdollisuus vaikuttaa esimerkiksi tiedustelulakeihin niin siviili- kuin sotilaspuolella. Ja silloin tietysti on tärkeää, että me päättäjät ollaan informoituja, me kuullaan asiantuntijoita ja sitä kautta tietysti muodostetaan sitten se Yhteinen kantamme ja mä olen äärimmäisen ylpeä siitä suomalaisesta konsensuksesta, mikä meillä edelleenkin tässä yhteiskunnassa on isoissa asioissa. Ja mun mielestä näissä asioissa meillä on erittäin yhteinen näkemys. Ja juuri niin kuin tässä Elisan kehitysjohtajakin totesi, niin kaikki lähtee siitä luottamuksesta. Kaikki lähtee siitä luottamuksesta. Ja me nähdään yhteiskuntia jopa muuten Euroopan sisällä, missä sitä luottamusta ei välttämättä ole. Eli silloin ei ole kysymys vaan ehkä sellaisista perinteisistä maista, missä tästä puhumme. Mutta totta kai tämä eurooppalainen kehitys, Yhdysvallat, Yhdysvaltain alustat, kaiken kaikkiaan Kiinan kehitys, kaikki tällainen, niin totta kai tämä on se, se kuuma keskustelun aihe eri puolilla maailmaa. Mutta tähän dataan, josta kysyit, niin tietysti. Minultakin ministerinä erittäin usein kysytään esimerkkejä Suomesta ja kyllä se terveysteknologian puolella ja terveysalalla on se, että jos ja kun me olemme tehneet datasta anonyymiä, niin se mahdollistaa erittäin paljon uusia liiketoimintamalleja. Eli, eli kyllä me käymme hyvin paljon ministerikollegoiden kanssa ja myös elinkeinoelämän kanssa niin kuin eri toimialoilla juuri tätä keskustelua ja Suomi kiinnostaa todella paljon – mutta edelleenkin se tasapainoilu teknologia huiman kehityksen kanssa. Kyllähän on oltava rehellinen, että nyt mennään niin kovaa, että kyllä meillä on erittäin kova työ pysyä perässä ja varmasti se koskee myös yrityksiä. Koska maailmalla investoidaan miljardeja ja miljardeja uusiin teknologioihin, uusiin sovellutuksiin. Ja totta kai se regulaation tehtävä on pysyä perässä. Mutta samalla, niin kuin tuossa alussa sanoin, se deregulaatio, että se mahdollistat asioita. Ja mahdollistat uusia liiketoimintamallia. Niin, niin se tasapaino on tietysti asia, mistä mä oon Suomessa erittäin ylpeä. Kyllä mun mielestä meidän uusi 5G-lainsäädäntökin oli onnistunut korostamme teknologian teknologianeutraliteettia, annamme parhaiden teknologioiden voittaa. Ja, ja tämä on asia, mistä itse asiassa meitä suomalaisilta kysytään aika usein, että miten te sen olette tehneet ja kuinka se on mahdollista. Ja, ja tota, siinäkin mielessä niin on, on hienoa olla suomalainen. Joo, tuosta tota, regulaatiosta se, niin tietysti EU-taso on yksi, missä sitä tehdään. Ja se on niin EUllekin aika semmoinen iso, Iso kysymys, just, niin kun, koska sitten taas EU kilpailee ja Yhdysvaltoja ja Kiinaa vastaan, tai totta kai myös yhteistyöt tekee, mutta vähän niin kuin EU voi sanoa, että on semmoinen yksi pelikenttä, niin äh, näkset Suomessa voisi olla jotakin sitten, että miten me saataisiin kilpailuetua EUn sisällä, vai onko se vaan niin kuin järkevää, että me mennään niillä niin kuin yhteisillä EUn pelisäännöillä, vai voidaanko me luoda jotakin, minkä takia esimerkiksi sitten. Suomesta lähtisi vielä, tai se mahdollistaisi Suomesta vielä enemmän yrityksiä tällä alalla? No kyllä me usein keskustellaan ihan virallisesti ja ainakin epävirallisesti siitä, että miksi meillä, miksi meillä Euroopassa ei ole suuria teknologiajättejä. Taisi olla vielä muutama vuosi sitten, kun saksalainen SAP oli Euroopan ainakin, eli suurin, niin suurimpia yrityksiä. Jostainhan se kertoo. No totta kai meillä on kilpailulainsäädäntö. Meillä on sisämarkkinoilla tietyt säännöt, ja useinhan meitä päättäjiä haastetaan siitä, että onko tässä mitään järkeä, että me emme anna asioiden vain tapahtua. Ja totta kai tätä keskustelua Euroopan komissio käy sitten myös eri tasoilla ja myös Euroopan ulkopuolella. Ja kyllähän meillä on tapoja myös toimia. Mutta nythän Euroopassa on lähdetty siitä, että luodaan näitä IPG-klustereita, jossa erityisesti Saksa ja Ranska ovat olleet erittäin aktiivisia. Ja on sitten tietysti puhdasoppinen koulukunta, joka on erittäin huolinen siinä, että vääristääkö tämä valtion tukia, käytetäänkö valtion tukia väärin. Ja Suomihan on perinteisesti ollut tässä niin kuin koulun parhaita kympin oppilaita, mutta tietysti mun on pakko sanoa niin kuin ministerinä, että jos mä oon Pariisissa tai Berliinissä, niin kyllähän mä näen sen nyt, että etenkin tämä korona on tehnyt sen tilanteen, että kyllä nyt – rahaa investoidaan niin kansallista kuin muutakin rahaa tutkimukseen ja kehitykseen, mutta samalla myös klustereihin todella kovaa vauhtia. Että jos mä nyt vaikka Saksasta annan esimerkin, niin pelkästään vetyyn taidetaan laittaa se yhdeksän miljardia. Ne on isoja rahoja, Ranskasta puhumattakaan. Ja nyt kysymys on siitä, että halutaanko me olla siinä bisneksessä mukana. Mun mielestä niin kuin pitää olla rahaa yhdeksän miljardia vai? Kyllä, kyllä. Yksityistähän varmaan menee vielä enemmän. Joo, mutta kyllähän Eurooppa on jäljessä. Siis täyt, ihan oikeasti me ollaan jäljessä. Jos me katsotaan Yhdysvaltoa, Kiinaa, me ollaan elvytyksessäkin jäljessä. Että vaikka täällä Suomessa kohistaa jostain EU-elvytyspaketeista, niin kyllä nämä on ihan pähkinöitä. Nämä on pähkinöitä tuolta isosta maailmasta. Puhumattakaan, että miten sitä vivutetaan yksityisellä rahalla. Ja kyllähän Euroopan unionin ja Euroopan koko maanosan haaste on se, että miten meille syntyy yli maiden rajojen toimivia alustoja – digitalisaatiossa. Me ollaan aika pirstoutunut markkina. Meillä esimerkiksi operaattoreiden lukumäärä on joidenkin mielestä aivan liian suuri. Eli, eli jos me katsotaan niin kuin todellakin sitä, että miten me päästään skaalaan ja hakemaan tehoja, eikä tämä koske vain niin kuin digitalisaatiota, jos katsotaan vaikka energiaratkaisuja, fiksuja ratkaisuja kaiken kaikkiaan. Ja tämähän on EU27 niin kuin se seuraava askel, mikä pitää pystyä ottamaan sisämarkkinoilla. Ja sehän me tietysti halutaan tehdä fiksujen yritysten kanssa. Ja toivottavasti suomalaiset yritykset ovat siellä arvoketjun yläpäässä, eikä vain kilpailemassa sitten alihankkijaroolissa, roolissa, mikä kieltämättä välillä tuntuu olevan se tilanne. Ja mitä silloin tapahtuu? Silloin me kilpailemme vain hinnalla, emme laadulla. Ja sen takia on tärkeää, että me panostetaan tutkimukseen ja kehitykseen. siksi me haluamme hallituksena ajaa Suomen siihen 4 prosentin tavoitteeseen TK:ista. johon me emme muuten pääse ilman yrityksiä. Mutta huono uutinen on se, että Nokia on siitä edelleen puolet. Voisi ajatella, että se on hyvä uutinen, mutta se on huono uutinen, että meidän elinkeinorakenne ei ole vieläkään leventynyt rakenteesta puhumattakaan. Ja siksi me emme ole niin vahvoja kuin meidän eurooppalaiset viennin ja elinkeinoelämän jättiläiset. No, no, mutta no. Ruotsi näyttää hyvää. Niin no, onko nyt mitään semmoista, minkä takia Suomea tultaisiin eikä naapurimaihin. Siis mä otan yhden esimerkin, vaikka en tiedä kuinka hyvä tämä on, mutta siis meidän naapurimaa Viro, aika, siellä on niinku ollut paljon tämmöisiä niinku uusia avauksia. Yksi oli tämä e-kansalaisuus. Mm -hmm. Eli se on vaan tämmöinen, että niinku helpottaa sitä, että se tuut Viroa viro harjoittaa liiketoimintaa esimerkiksi. Niin, Onko meillä Suomessa mitään tämmöisiä niinku houkutteita, sit, ei tarvitse edes mennä finanssipolitiikkaan, mikä on taas sitten vaikeampi ja isompi kakku, mutta tämmöisiä ihan konkreettisia, vaikka mitä Viro on tehnyt. Suomi on ole Viro, Suomi on paljon enemmän. Meillä on teollisuutta, meillä on teollista tuotantoa, meillä on paljon monipuolisempaa osaamista. Viro on sinänsä tehnyt hyvää duunia, mutta kyllä maailmalla, jos katsotaan, ja Elisa voi kertoa lisää – mutta kyllähän meillä valtavasti on enemmän mahdollisuuksia juuri näissä meidän teollisissa ratkaisuissa, prosesseissa. Viro on tehnyt esimerk, esimerkistä luunia tietyissä asioissa, mutta kyllä, kyllä mekin, esimerkiksi Virtual Finlandissa, niin kyllä me halutaan olla siinä samassa, missä Singapore ja Virokin ja vielä enemmän. Koska jos me katsotaan taas Suomen vahvuuksia, meidän koulutusjärjestelmää, meidän teollisuutta, niin kyllähän me ollaan aidosti niin kuin ihan eri tilanteessa kuin Viro sitten, kun me lähdemme digitalisoimaan esimerkiksi teollisuuden ratkaisuja, tekemään teollisia investointeja, puhumattakaan, että me viedään niitä maailmalle. Ja kyllä mä silloin katson muihin pohjoismaihin erittäin paljon, missä meillä on paljon yhteistyötä ja mä näen, että esimerkiksi Suomi ja Ruotsi on hyvin samoilla vahvuuksilla liikkeelle, ja meidän pitää tehdä paljon yhdessä ja me tehdäänkin muun muassa jo digitalisaatiossa. Mites Kimmo sun korva, tai jos katsoo Elisen näkökulmasta, niin mitä Suomen niin regulaatiossa voitaisiin tehdä paremmin? Että joo, varmaan on, asiat hyvin, mutta tietysti teilläkin on uskoisin jotakin huolenaiheita tai semmoisia, niin mitä te haluaisitte, että täällä ikään kuin pelikentällä tehtäisiin paremmin, niin mitä tämmöisiä tulee mieleen? No mä lähtisin tästä perus, peruslähtökohdasta, että se mitä me nyt tässä ollaan puhuttu on siitä, että Millä lailla Suomi ja suomalaiset olisivat houkuttelevia kumppaneita digitalisaation toteuttamiseksi Eikö näin? Niin kysymys on siitä houkuttelevuudesta. Millä lailla niin tämä on semmoinen paikka, että niin täältä halutaan ostaa sitä digitalisaatiota, tänne halutaan tulla tekemään sitä digitalisaatiota. Raha se ainakaan on. Raha meillä ei ole enemmän kuin monilla muilla mailla tai – Mm, muilla, muilla että toimijoilla. Ähm, koulutus oli mun mielestä hyvä, minkä Ville sanoi. Mutta se, minkä mä niin ihan tähän keskiöön, niin on itse asiassa kansainvälinen huippuakateeminen tutkimus. Mä näkisin sen, että se on itse asiassa se hyvin keskeisessä roolissa. Jos meillä ei ole sitä maailmanluokan huippututkimusta ja siihen liittyvää, niin... Ähm, yliopisto yliopistotoimintaa jollekin tietyllä valitolla alueella ja tietysti tässä tekoäly nousee hyvin keskeiseksi, mutta ei ainoaksi, niin silloin on hyvin vaikea luoda sitä imua. Mutta jos meillä on huippututkimusta, niin se ihan vääjäämättä, se heti tuo niin kaikki vähän niin kuin hunajakeko. Sen tulee heti, tulee kansainväliset tai digitaaliset jätit, että hei, me laitetaan tänne kampukselle nyt tutkimuslaitos. Me laitetaan nyt tänne joku uusi kehitysyritys. yritys. Ja jos se tehdään fiksusti siten, että se samalla houkuttaa niitä junioritutkijoita ja opiskelijoita hyödyntämään sitä kansainvälistä huippututkimusta siten, että ne perustaa startuppeja. Sillä lailla, että ne lähtee niin hyvinkin nopeasti niin johonkin yritykseen, olemassa olevaan yritykseen hyödyntämään sitä tutkimusta. Ja se tietty niin liikkuvuus niiden huippututkimuksessa mukana olijoiden ja sitten sen ympärille muodostuvien yritysten kanssa, niin se on tietyllä se keskeinen tekijä. Ja sitä kautta, kun muodostuu tämän tyyppinen magneettinen vetovoima, niin totta kai me tarvitaan paljon siinä sitten niin erityyppisiä asioita viisaasti regulaation osalta ja tätä kaikki mahdollistaa, mutta että niin, se on tietynlainen semmoinen niin kehä, joka alkaa niin kuin vähitellen tuomaan ja tuomaan enemmän sitä attraktiivisuutta. Ja sitä kautta me voidaan luoda semmoista kansainvälistä digitaalista osaamista Suomessa. No, Suomeen. Näetkö sä tuo tai julkisen rahoituksen kysymys vai voiko siinä olla yksityisetkin toimijat? Mulla tulee esimerkkinä mieleen tämä Hive Helsinki, mikä on yksityinen tämmöinen ohjelmoinen koulu, missä on siis yksityisiä suomalaisia ollut rahoittamassa laittamassa sitä käyntiin. Niin näetkö voisiko yritykset olla tässä kanssa niin kuin Proaktiivisia, itse lähtee rakentamaan sitten. Niin kun, ja siinä rinnalla totta kai vahva niin kun, tää, tota, julkis, raho, julkisesti rahoitettu tota, korkeakoulutkin. Siis HAIVE Helsinki on yksi ilmentymä siitä, mutta HAIVE Helsinkihän on ilmentymä sillä tavoin, että ne yritykset, jotka on menestynyt digitaalisesti, ja ne henkilöt, jotka on menestynyt digitaalisesti, ne haluaa tietyllä lailla niin kontribuoida takaisin, jotta me voidaan tehdä sitä yhteiskunta, jotta me voidaan mahdollistaa sitä, että niin Suomessa tulee huippuosaamista, jotta Suomessa tulee voimakasta ohjelmistokehitystä kehitystä ja ohjelmisto, liiketoimintaa. Ja mä, mä, näkisin, että tämä on yksi keskeinen osatekijä. Jos meillä ei ole sitä huippututkimusta, mitä meillä itse asiassa on, vaikkapa tekoälyyn liittyen, me on vaikea luoda sitä kilpailukykyä. Tämä, tämä on mun mielestä keskeinen. Keskeinen rooli, joka tietyllä lailla taas tulee takaisin siihen, mitä mä puhuin, että mitkä on niitä Elisan keskeisiä asioita, mitä me tehdään. Toinen on se 5G, eteen on se, että miten toteutetaan prosessien automatisointi hyödyntäen Ja Tämä tulee olemaan myös keskeinen menestystekijä suomalaiselle yhteiskunnalle. Joo, mä olen täysin samaa mieltä, että kyllä se houkuttelu on ehkä se oikea sana ja – ja, ja, ja mitä ne elementit sitten on, niin siinä me ollaan tavallaan tosi vahvoilla, mutta sitten on, siellä on faktoja, mitkä ei tietysti ole meidän puolella, jos katsoo nyt vaikka ihan ilmastoa. Että kyllähän tämän päivän huippuosaajat, ja mäkin sitä huippusanaa vähän aina varon, koska me tarvitaan kaikenlaisia osaajia, kaiken tasoisia, niin kyllä me nähdään nyt, että miten nuo keskittymät... Portugali, Lissabon on tullut tosi kovaa. Berliini, me tiedetään. Ö, eri puolilla maailmaa meillä on todella mielenkiintoisia lokaatioja. Mutta Suomi on silti tosi mielenkiintoinen. Et meidän pitää olla niin hyviä tyyppejä. Siitähän kaikki lähtee. Et sä haluat olla siinä tiimissä, sä haluat kuulua siihen jengiin. Vähän niin kuin urheilussakin. Ei, mä haluan olla tossa menestyvä, menestyvässä joukkueessa mukana. Ja meillä on kaikki mahikset siihen. Jos mä katson Otaniemeä ja nyt vaikka Kvantti. Tietokonekavereita, aivan loistavaa osaamista. Kyllä meillä Suomessa on Oulussaan on ihan huippu 5G, 6G osaamista, aivan maailman huippua. Meistä puhutaan ympäri maailmaa ja kysytään, että hei, että miten näihin juttuihin pääsisi mukaan. Mutta sitten tulee ne meidän heikkoudet. Me ollaan vähän niin kuin suljettu ekosysteemi rakennettu jostain kumman syystä. Me ollaan vähän yliohjelmoitu tätä maata. Meillä joka asiassa lukee että ohjelman nimiä ja muuta. Miten sä pääst mukaan niihin? Miten mä pääsen sijoittamaan nyt näihin kivoihin, hienoihin ekosysteemeihin? Ja tämä on tietysti mun työtä kauppaministerinä. Ja mä mielellään niin täyttäisin salkkuni sellaisilla asioilla, mihin kaikki pääsee mukaan, koska suomalaisiin – tiimeihin halutaan mukaan. Ja varmasti Elisa näkee sen ihan toivottavasti samalla tavalla. Ja tässä meidän pitää parantaa. Eli, eli avautua vielä enemmän ja tehdä niin helpoksi tulla mukaan niihin kivoihin juttuihin. Mutta toki sit se, se arkia-elämä täällä on sujuvaa ja se on turvallista. Se on, se on jotain sellaista, mikä nyt covidin aikana on noussut. Me saadaan puheluita ympäri maailmaa. Ihan sieltä Yhdysvaltain länsirannikolta piilaaksosta aina mitä eksoottisimpiin paikkoihin. Että hei, me haluttaisiin tulla Suomeen, kun siellä nyt vaan jotenkin tuntuu kaikki olevan niin jees. Ja, ja musta tämä on se meidän juttu. Mutta tuleeko se sitten Suomeen vai jääkö se puhelun tasolla? No tällä hetkellä meidän järjestelmä on aika kankee. Meille tulee yksittäisiä tahoja, kyllä. Mutta se, että me oikeasti päästään se skaalaamaan sille tasolle, mitä sen pitää olla – niin siksi me virtualisoidaan nyt kaikkea. Siksi nyt ihan suoraan sanottuna Mikrin toiminta. Meidän pitää pystyä parempaa. Nyt me tehdään D-viisumeita, me tehdään uusia juttuja koko ajan. Mutta tämä on ollut ihan luvalla sanoin liian hidasta. Ja kyllä tämä on sitä suhteellista kilpailukykyä Suomelle, mikä sitten näkyy kymmenien vuosien kuluttua, että miten me on onnistuttu. Mutta tämähän on valtava yhteiskunnallinen haaste koulutukselle, koko meidän järjestelmälle – ja kuitenkin me ollaan vasta 104 vuotta vanha maa itsenäisenä. Että kyllähän meillä tähän kansainvälistymiseen on vieläkin opeteltavaa siinä mielessä, että miten me suhtaudutaan ulkomaalaisiin, ja erilaisiin kulttuureihin, uskontoihin. Ja, ja, mutta silti mä uskon Suomeen. Meillä on ihan äärettömän hieno brändi ja meillä on äärettömän hyvä maine. Mutta siihen me tarvitaan just tämä julkisen ja yksityisen yhteistyö, se mistä mekin tänään täällä puhumme. Ja siinä me ollaan oltu maailman parhaita. Tämä Triple Helix, vaikka se tuntuu vähän 90-luvulla, mäkin olen sen verran vanha, että joo, ne on niitä vanhoja juttuja, että valtiovalta, elinkeinoelämä ja, ja sitten äh, akateeminen maailma tekee yhteistyötä. Mutta sehän on se juttu ja se, mitä siellä kolmion sisällä tapahtuu. Ja se on se meidän vahvuus, kun me tunnemme toisemme. Meidän maassa voi ministereitä lähestyä ja, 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 ja tavata ja, ja, yhdessä kehittää asioita. Ja si, siitä meidän pitää pitää kiinni. Ja se on just sitä luottamusyhteiskuntaa ja sitä, mitä mä toivon, että vielä kahden 30 vuoden kuluttua me voidaan olla ylpeitä. Joo, sitten ehkä viimeisenä teemana tähän keskusteluun mun tekee mieli nostaa tämä semmoinen termi kuin Web3. Meillä on siitä ollut kanssa oma jaksonsa, mutta tämä – Kimmo sulta, niin miten Elisalla nähdään tai miten sä itse näet niin kuin tämän Web3 ja mä viittaan sille ehkä siihen – semmoisiin internetissä toimiviin ratkaisuihin, missä ei ole välttämättä tämmöinen perinteinen yritystoiminta – pelkästään taustalla, vaan luodaan tämmöinen joku hajautettu internetissä toimiva alusta, jossa sitten – siellä on monenlaisia ratkaisuja, mutta yksi esimerkki on, että kuka tahansa voi tulla omistamaan ostamalla niin jotain tokenia, mikä sitten, niin millä sä osallistumaan jonkun projektin hallintaan, niin onko tämä jotain niin futurismiutopiaa vai miten niin Elisen kaltaisessa pörssiyrityksessä vaikka suhtaudutaan niin tämmöiseen tuloilla oleva ilmiö? Tämä on todella mielenkiintoinen, tämä Web3-konseptina <coughs> – sama aika hyvä myös huomioida, että niin se on hyvin aikaisessa vaiheessa nämä ensimmäiset ä, yritykset ja, ja, ensimmäiset investoinnit tämän tyyppisen toimintaan, jossa niin kyetään ä, hajauttamaan vaikkapa se viestin välitys tai kyetään niin luomaan niin sertifikaatit ä, digitaaliselle omaisuudelle perustuen ketjulohkoteknologiaan eli Web3, niin sen perustana on ketjulokoteknologia, joka keitettiin kehitettiin Bitcoinin kautta ja joka on sen jälkeen laajentunut laajempaan käyttöön. Ja siinä on tiettyjä haasteita ja se iso haastehan on ollut se, että niin, se ei kykene sen tyyppisiin prosesseihin, mitkä alun perin on ollut toivottuja sen nopeuden osalta. Että me pystytään tehdä niitä, että näitä transaktioita, mutta ne on suhteellisen hitaita ja aika raskaita. Se kuitenkin mahdollistaa sen, että sitä kautta voidaan sitten tehdä erilaisia identifikaatioita vaikkapa digitaaliselle omaisuudelle. Se, että te millä lailla se tulee mahdollisesti luomaan uusia liiketoimintamalleja, niin se nähdään sitten lähivuosina. Se voi olla, että sille käy samalla lailla kuin vaikkapa tekoälyllä 80-luvulla. Tekoäly oli kova hype 80-luvulla, mutta se ei perustunut silloin niin deep, deep learning-teknologiaan ja, ja se tietyllä lailla – se meni ohi ja, ja se oli pari vuosikymmentä, että kukaan ei halunnut puhua tekoälystä. Tai vaikkapa IoT. IoTstä niin kohdistiin aikanaan joskus 90-luvun lopulla ja 2000-luvun alussa, mutta sitten se jotenkin jäi. Ne, ne ei koskaan ne lunastukset toteutunut. Nyt me ollaan tietyllä lailla siinä uudessa pisteessä, että se IoT tulee toteutumaan. Ja valtavalla voimalla, näin mä uskoisin. Sama, sama liittyy erilaisiin ketjolohkoteknologioihin ja niiden – No sitten siihen kysymykseen, että, että millä se muuttaa ja muuttaako se niin, että yrityksiä vaikkapa ei tarvittaisi tai ne perustuisi vahvasti niin käyttäjien omistukseen, niin se on kanssa niin iso kysymys, koska minusta on hauska niin oikeastaan löytää analogia, että joskus niin mä veikkaisin, että kymmenen vuotta sitten, niin akateemisessa maailmassa koh, kohuttiin, niin kovasti, niin 10-11 vuotta sitten, niin tämmöisestä niin kuin, uh, tämmöisestä niin, kuin, niin jakamistaloudesta. Se oli semmoinen uusi juttu. Että hei, että tämä voisi olla semmoinen, että niin kuin, ähm, ihmiset itse voisi päättää, että, että, niin, että kuka vaikka ulkoiluttaa niin kuin naapurin koiraa. Tai sitten niin ihmiset voisivat itse päättää vaikka, että miten ne niin kuin antaa, antaa niin kuin jollekin, joka tarvitsee yöpymyssiä. Ja se oli ajatus semmoisesta, että ihmisillä on niin kuin, äh, vapaus hallita ja päättää ja, ja tehdä tämmöisiä niin kuin erilaisia jakamisia se toteutui, mutta se ei toteutunut niin, mitkä ne oli ne ajatukset silloin joskus 10-11 vuotta sitten, vaan se toteutui Airbnb esimerkiksi, joka on puhdas digitaalinen liiketoimintamalli, joka syrjäytti olemassa olevat liiketoimintamallit. Ja, ja sen takia, niin jos minun täytyisi nyt tehdä jonkinlainen veikkaus, kyllä mä veikkaisin, että niin Web3 tulee, tulee toteutumaan ja se tulee toteutumina uusina liiketoimintamalleina. Miten iso se vaikuttavuus on? Se tulee nähtäväksi ja milloin se tulee tapahtumaan on toinen iso kysymys. Ollaanko ministeriössä niin kuin kartalla näistä kysymyksistä? Toisin sanoen, niin kuin, onko, onko siellä ihmisiä, jotka seuraa näitä teemoja ja miettii ehkä, että millaista regulaatioa tarvitaan tulevaisuudessa ja näin? Kyllä, me Suomessa mielestäni on vahvaa syväosaamista näihinkin aiheisiin, mutta niin kuin tässäkin kuultiin ja itse kävin muistelen, termiä, jakamistalous ja näitä termejä, mitä aina tulee vähän niin kuin muotiin, niin kuitenkin me nähdään sitten, miten asiat käytännössä kehittää. Mutta kyllä meidän liikenne- ja on erittäin paljon osaamista tähänkin liittyen. Ja tietysti meidän tehtävä ulkoministeriössä on aistia sitten ympäri maailmaa, että mitä maailmalla tapahtuu. Ja kyllä meillä on suomalaisia asiantuntijoita eri puolilla. Erittäin tärkeää on sitten se, että me myös kuullaan meidän yrityksiltä, että mihin suuntaan maailma on menossa puhumattakaan meidän tutkijoista, korkeakouluista. Me tarvitsemme erittäin vahvaa akateemista maailmaa ja siksi hän on hallitus on halunnut panostaa tutkimukseen ja kehitykseen, niin perustutkimukseen kuin soveltavaan tutkimukseen, missä me tarvitsemme yrityksiä, koska tuota, sitä kautta se kokonaisuus syntyy. Eli kyllä me parhaamme yritämme, mutta täytyy olla rehellinen, niin kuin tässäkin kuuntelin mielenkiinnolla, kun asiantuntija puhuu. Sitä työtähän me teemme vaikka eduskunnassa, kun lainsäädäntöä tehdään. Kuulemme alan parhaita asiantuntijoita ja, ja se on demokratiaa sekin. Ja totta kai hallitus aina valmisteluvaiheessa jo käy lausuntokierroksen ja, ja silloin asianomainen vastuuministeri niin tietysti paneutuu itsekin asioihin, mutta kuten näemme, niin tämä digitalisaatioteema on erittäin poikkihallinnollinen, erittäin horisontaalinen, mutta samalla tietysti myös vertikaalinen. Ja pitää olla malttia ja strategista kärsivällisyyttä tietysti myös paneutua ja, ja, ja nähdä niin kuin muuttuva maailma ympärillä ja, ja varautua myös niihin uhkiin, mitä se voi pahimmillaan tarkoittaa, ja sitäkin työtä me teemme. Jes, mutta hei, musta tuntuu, että tämä keskustelu voitaisiin laittaa nyt tähän pakettiin, eli kiitos Kimmo ja kiitos Ville. Ja kiitos katselijoille ja kuuntelijoille ja pankaa taas kommenttia tulemaan, mitä ajatuksia herätti ja jakakaa tätä jaksoa vaikka teidän tutuille, jotka ajattelitte, että tästä jaksosta. Mennään nähdään seuraavaksi jaksossa,